Tervehdys Särkisalmelta. Särkisalmen uudelta Kaarisillalta. Tulin kertomaan ja muistuttamaan teitä Särkisalmella järjestettävistä opastetuista historiakävelyistä, jotka järjestää siis Särkisalmen kyläyhdistys yhteistyössä minun kanssa. Ja ne ovat siis lauantaina 12. heinäkuuta ja sunnuntaina 20. heinäkuuta kello 14 ja lähtö tuosta Lohikontin pihasta, jonne myös palataan. Kävelymatka on ehkä joku reilu kilometri. Keskitytään ihan tuohon Särkisalmen taajamaan ja tietenkin kävellään rantatietä pitkin käymään tuolla vanhalla meijerillä. Historiaa kävelyiden tekijälle Särkisalmi kyllä tarjoaa ihan hirveästi materiaalia. Täällä on ollut runsauden pula, mutta keskitytään lähihistoriaan ja tietenkin kerron muutamalla sanalla myös siitä, mitä Särkisalmi oli ennen Simpelejärven ensimmäisiä järvenlaskuja. Eli tämähän oli hirveän leveä salmi, jota tuolta pohjoispäästä tulleiden parikkaalaisten oli aina haasteellista ylittää. Mutta hei, enemmän sitten heinäkuussa tavataan tuossa Lohikontin pihalla.